No niin, tervetuloa taas tänne meidän maalia- ja moottorisahamiekkaaja kanavalle. Ja ajateltiin tänään tehdä teille tämmönen Battle Report eli taisteluraportti tämmöisestä Warhammer 40K-universumiin sijoittuvasta skirmispelistä kuin Kill Team. Ja skirmispelihän tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että meillä olisi massiiviset armeijat tässä pelissä, niin pelataan noin 10 tai siitä ylös tai alaspäin olevalla määrällä spesialisteja, jotka suorittaa tehtäviä yleensä jossain vihollisten linjojen takana. Ja me ajateltiin tehdä tästä tämmöinen videosarja, missä me pelataan tällaista kampanjaa läpi, missä vastakkain on Riston pelaamana Necronien tämmöinen Hierotech Circle-niminen tiimi ja sitten taas Astra Militarumin eli Imperiumin kaartin veteraanisotilaat. Noin. Tämä meidän kampanjan teema on sellainen, että tämä sijoittuu Erianos-nimiselle planeetalle, missä on ollut toiminnassa tämmöinen Imperiumin hivekaupunki, missä on laajaa teollisuutta ja siellä tehdään lähinnä niin kuin aseita ja ammuksia Imperiumin armeijoiden käyttöön. Mutta nyt tämä planeetta on ollut hiljentynyt. Täältä ei ole tullut enää pitkään aikaa minkäänlaisia lähetyksiä rajaseutujen armeijoille. Joten tänne on lähetetty nyt tämmöisiä kaartin yksiköitä tutkiin, että mikä on ongelma. Mutta sitä tässä kohtaa vielä kukaan ei tiedä, ihmisistä siis, että tämän planeetan pinnan alla on semmoinen 60 miljoonaa vuotta sitten hautautunut Necronien muinainen hautamaailma nimeltään Kirikan. Ja tämä teknomanseri, joka johtaa tätä Necronien tiimiä, on tullut tänne paikalle herättääkseen sen kaupungin henkiin, kun jostain syystä niiden heräämisprotokollat ei ole toiminut. Ja tämä Necronit käyttää tämän kaupungin asukkaiden taikauskoa hyväkseen siinä, että ne esiintyy eräänlaisina jumalallisina olentoja ja pakottaa sitten nämä alakaupunkien työläismassat valmistamaan ja kaivamaan erilaisia resursseja siihen, että ne pystyy herättämään sen kaupungin takaisin henkiin. Ja nyt nämä kaartin yksiköt, jotka on saapunut tänne paikalle, on lähtenyt tutkimaan tätä asiaa ja ruvennut selvittää, että minkälaiset toimijat täällä on tekemisissä. Ja oletusarvoisesti he ajattelevat, että täällä on todennäköisesti jonkinnäköinen kaoskultti tai joku muu kapina Imperiumin mahtia vastaan. Ja tämä meidän peli alkaa tämmöiseltä ratasolmukohdasta jossain siellä alakaupungin keskiössä, missä tämmöiset valtavat tykkiveturit kuljettaa materiaaleja ensin avaruussatamia ja siitä sitten eteenpäin Imperiumin sotakentille. Ja tämä meidän tehtävä on semmoinen, että tämä kaartin tiedusteluosasto käytännössä nyt sitten törmää tähän Necronien joukkoon. Ja meidän molempien tavoitteena on yksinkertaisesti vain tuhota mahdollisimman iso osa vastustajatiimistä ja mahdollisesti saada joku vanki, josta saa sitten lisävoittopisteitä. No niin, tehdään tämmönen lyhyt esittely siitä, minkälaiset tiimit tässä on kyseessä. Eli ensin tässä on tämä Necronien tiimi. Ja Necronithan tosiaan on 60 miljoonaa vuotta sitten lihalliset kehonsa tuollaisiin koneruumiisiin sulkeneita tyyppejä, jotka on käytyä semmoisen galaksin laajuisen sodan niin vetäytyneet hautamaailmoihinsa nukkuun sillä ajatuksella, että jonain päivänä ne herää ja ottaa galaksi uudelleen hallintaansa. Ja nyt tämä heräämisen hetkihän on tullut ja erilaiset Necron-dynastiat sotii sitten kaikkia muita lajeja vastaan lähinnä sillä oletuksella, että ne on niiden silmissä kuin jonkinnäköisiä tuholaisia, jotka on vallanneet niiden planeetat. Ja tässä tiimissä on tämä Technomancer, joka johtaa tätä koko joukkoa. Eli tämä iso figuuri, sen olennaisimpiin kykyihin kuuluu se, että se pystyy korjaamaan ja johtamaan näitä muita nekroneita. Eli nekroneiden tämmöinen yleinen kyky on se, että ne on tehty semmoisesta elävästä metallista, joka korjaa itseään koko ajan. Ei toisin sanottuna pelin se vaikuttaa niin, että joka vuoron alussa niillä paranee 2 haavaa. Tosin tämä Necronien päällikölle nyt
Risto valitsi sellaisen kyvyn kuin tämmöisen korjaus-nanoskarabien parven, jonka ansiosta ne pystyy paikkaamaan vähän useampia haavoja kuin mitä normaalisti. Sitten tähän kuuluu Deathmark, joka on käytännössä tämmöinen tarkka ampujahahmo. 2 Plasma-saittia, jotka on tällaisia pieniä robotteja, jotka myös kanssa niinku boostaa näitä Necronien hahmoja. Sitten täällä on Immortaleja 3 kappaletta, joista johtaa tämmöinen Immortal Despotek, joka on niiden päällikkö. Ja sitten tässä on vielä Apprentike, joka on siis tämän Cryptekin tämmöinen niinku palvelija. Ja nämä 2 figuuria sitten niinku tukee toinen toisiansa pelissä. Lähinnä sillä tavalla, että tämä Necronien Technomanceri voi tähdätä käyttäen ton Apprentisen silmiä. Sitten meillä on tämmöinen vähän isompi joukkio, eli kaartin veteraanisotilaat, joiden pääasiallinen erikoiskyky on käskyt. Eli tämä kersantti, joka on tässä kärjessä, kersantti Rea, on tyyppi, joka pystyy käskyllä niin kuin boostaamaan näitä muita sotilaita. Ja yleensä sille, että ne pystyy niin kuin taistelemaan ja ampumaan paljon paremmin tai sitten suojautumaan. Ja vieressä on radisti, joka kykenee välittämään ne käskyt koko muulle tiimille. Ja tuossa taka-alalla on lääkintämies, jonka tehtävänä on pitää hengissä näitä lähinnä tätä mun upseeriblokkia. Sitten mulla on 2 erikoisasetyyppiä, plasmaa ja meltaa, jotka on siis tosiaan semmosia tehokkaita energia-aseita, joiden tehtävänä on läpäistä nuo Necronien panssarit ja ehkä tuhota ne ennen kuin ne ehtii korjata itsensä täysin. Sitten mulla on bruiseri, jolla on tommonen nuija-aseena, se on mun lähitaisteluspesialisti. Ja sitten on tarkka ampuja ja räjähdespesialisti, joka on ehkä yksi tärkeimpiä hahmoja, jos sen vaan saa oikeaan paikkaan oikealla hetkellä laittaa miinat. Sitten mulla on vielä tämmönen uskonkiihkoilija, joka myös semmoisella niinku innokkaan uskonsa ja keisarillisten hymnien voimalla voi parantaa tovereidensa taistelukykyä. Sitten mulla on vielä 4 miehen lisäjoukko, eli kaartilla on semmoinen mahdollisuus saada semmoisia niinku lisäapuja tässä pelissä, jossa niinku on ilmapommituksia tai tykistökeskityksiä tai jotain muuta, mutta mä yleensä käytän tätä lisämiesvoimaa, eli mä saan 4 tällaista ihan peruskaartin sotamiestä mukaan, joilla nyt on lähinnä vaan aseena silleen laserkiväärit ja pistimet ja uskokeisari, eli lähinnä sellaista niin kuin tykiruokaa, niin kuin kaartin tapauksessa yleensä on. Ja tässä on nyt Necroneilla vähän semmoinen etulyöntiasema tässä pelissä, koska tehtävänä tosiaan tehdä mahdollisimman paljon tuhoa viholliselle. Ja mulla on melkein tuplasti enemmän näitä sotilaita, joita voi tappaa, ja ne kuolee paljon helpommin. Ja mä todennäköisesti joudun tappaa jokaisen näistä Necroneista 2 kertaan, koska ne pystytään herättämään uudelleen henkiin, jos vaan sattuu olemaan tuommoinen plasmasaitti tai toi päällikkö lähettyvillä. Eli kovin jännittäväksi voi peli mennä. Mä toivon, että mä ehkä pystyn tekemään tommosia taktisia objektiiveja, joilla saan ehkä pisteitä ja tasoitan tätä peliä sitten sen avulla. Mutta näillä eväillä lähdetään. No niin, nyt meillä on tää pelikenttä aseteltuna ja meillä on molemmilla figuurit paikoillaan. Tää meidän pelikenttä on tämmönen rautatiesolmukohta, missä on tosiaan tämmönen massiivinen tykkiveturi pysähtyneenä. Tämä on aika semmoinen tukkonen ja täystila. Ja Necronit on asettautunut väijyksiin tänne toiselle laidalle. Ja mun kaartilaiset lähtee eteneen tästä toisesta suunnasta. Mulla on tässä keskikentällä menossa kersantti tämmöisen komentojoukkonsa kanssa. Eli siinä on toi lääkintämies ja radisti, jota mä pidän aina yleensä kersantin lähettyvillä. Ja sitten toi räjähde-ekspertti, koska jos mä sillä jotain haluan räjäyttää, niin mä tarvin tuon radistin ja antaa sille lisää actioneita. Risto käytti 1 komentopisteen heti tässä kättelyssä siihen, että se asetti ton
sen tarkka-ampujan Deathmarkin niin tommoseen taskudimensioon, jossa se nyt odottaa ja ilmestyy ensimmäisen vuoron aikana jonnekin mihin vaan täällä kartalla valmiina tekee murhatöitä. Ja nyt me tehdään skouttausvaihe, eli se on se kohta, missä päätetään se, että kumpi meistä nyt aloittaa sen, eli Risto otapa sieltä 3 noppaa. Ja otan 3 noppaa. Ja tässä on siis 3 eri vaihtoehtoa, mitä voi niin kuin valita siinä tiedusteluvaiheessa. Ja niiden perusteella sitten katsotaan, että kumpi saa aloittaa. No niin, se kävi ilmi, että minä aloitan. Risto, sä sait tehdä sen yhden ilmaisen dashin yhdellä tyypillä nyt, eli siirrä joku tyyppi nyt sen verran eteenpäin. Ja mun skouttaustoiminto oli se, että mä voin yhden näiden mun tyypin käskyä muuttaa tässä ensimmäisen kierroksen aikana. Ja nyt siis lyhyt kertaus siitä, että käskythän tässä tarkoittaa sitä, että noi kolmiot, jotka osoittaa sen, että onko sun hahmo aktiivinen vai ei, niin niissä on joko tommonen pääkallon kuva tai sitten toi tähtäin. Ja tähtäin tarkoittaa sitä, että ne on aktiivisia, eli ne pyrkii niinku olemaan esillä ja tulitaistelussa. Kun taas toi pääkallo tarkoittaa sitä, että ne pyrkii olemaan piilossa. Ja piilossa ollessa ne ei voi ampua eikä rynnäköidä, joten ne ei oikein voi niinku taistella. Et ainoa poikkeus on toi mun tarkka ampuja, jonka aseessa on silent-ominaisuus. Eli se tarkoittaa sitä, että se voi, niin kauan kuin se ei yritä niinku juosta pidempää matkaa, niin ampua niin, että se on piilossa samaan aikaan. Ja muussa tapauksessa mulla on aika lailla kaikki muut silleen toiminnassa näkyvillä, paitsi toi mun komentaja. Ja mä oon näköjään unohtanut yhteen laittaa ton lapun. Ja siis piilossa olossa on sitten se hyvä puoli, että se missä sä niinku olisit tulitaistelussa pelkästään niinku tavallaan suojassa, että se suhun on vaikeampi osua, niin tässä sua ei voi edes nähdä siellä. Paitsi jos on selkeästi niinku korkeammalla kohdalla, eli jälleen kerran toi tarkka ampuja on se varmaan vaarallisin tyyppi tällä hetkellä, mikä Ristolla on vastassa. Noin. Me ajateltiin, että me tehdään tämä peli nyt sit sillä tavalla, että me pelataan aina kierros ja sitten me laitetaan kamera päälle ja kuvataan sen kierroksen lopputulos ja kerrotaan, mitä on tapahtunut. Eli suljemme nyt kameran ja kohta jatketaan ja sitten jos meillä tulee joku oikein eeppinen nopanheittokohta, niin kuvataan se filmille. No niin, paras voittakoon. No niin, eka kierros on nyt pelattu ja kenttä näyttää tältä. Täällä on jonkun verran käyty tulitaistelua, kumpikin on menettäneet kaksi figuuria, mutta toisin kuin Ristolla, niin mun tyypit pysyy kuolleena, mutta Ristolla on reanimaatioprotokollat tuolla käynnissä, eli ne sen 2 tuhoutunutta Necronia, jotka oli sen Deathmark tarkka ampuja ja sitten toi Immortal, niin ne yrittää nyt reanimoida itsensä takaisin elävien kirjoihin. Muuten täällä on vähän semmoinen tilanne, että Risto on aika pitkälti pitänyt asemansa tuolla sen Teknomancerilla ja sitten sen Apprentike ja toinen Immortali on lähtenyt etenemään tonne junalle päin. Ja yksi mun perussoltuista kuoli tonne junan päälle. Noin, eli reanimaatioprotokollat ei nyt ihan onnistuneet, mutta ne on sitten ensi kierroksella uudelleen. Ja nyt me katsotaan, kummalla on aloitus tällä kierroksella. NYT nyt. Kumpikin heitti 3 uusiksi. Heitä tähän kannelle. Mä heitän 4 ja heitit 5. Eli se on sitten Necronien aloitus. Mitä sä aiot tehdä? No, katsotaan sitten ekana ton nuijamiehen. Eli tämän hetken suuri jännitysnäytelmä on siis täällä, missä mun Bruiseri Lily nuijineen on vaanimassa noita 2 Apprentekkiä ja Immortalia. Ja nyt Risto saa mahdollisuuden tehdä asialle jotain ensin. Eli mitä? No Immortal sitten ampuu 5 nopalla 3 asua.
Otan päälle. No niin, nyt jatketaan. Eli nyt toi Immortal ampuu. Kaikki osu. Kaikki osuu. Paitsi yksi lähtee pois, 2 kriittistä ja Blast 1. Ai. Nyt kyllä kävi huonosti. 1 seivattu. 2 seivattu. Elikkä 3 meni läpi. Ei. Eiku 2 meni läpi. Kriittiset meni läpi. Mitä kriittinen tekee? 3. Elikkä se otti 6 elämää. 6. Mitä tapahtuisi, jos mä ottaisin vain toisen kriittisen pois? Mitä se tekee se tavallinen? 3. Se tekee joka tapauksessa 3. Niin se vaan splashää toiselle puolelle. Okei. No siinä tapauksessa mä poistan ton sun yhden kriittisen osuman tällä. Koska sit se vain yksi niistä splashaa tohon mun Mutta muuten nyt Lili sitten kuolee. Ei. Siihen tuli 2 osumaa. Ei kun joo. Kyllä mä torjun 2 osumaa, totta kai. Joo. Eli 6 haavaa Lilylle, toisin sanoen. Elikkä 1 jää. Ja sitten toinen se blasti. Siihen osuu 2. Noin. Ja lisäksi ihan liikkuu. Joo. No niin, jatkamme tilanteesta. No niin, nyt on kierros numero 2 pelattu. Ja tilanne sen kun kiihtyy. 3 nekronia on tuhoutunut, mutta ne on kaikki edelleen niin yrittää reanimoitua. Ja mun bruiseri sai tuolta valosauvalta päin näköä tuolta nekronin teknomancerilta. Ja muutenhan täällä silleen hiipparoidaan. Loppupeleissä ei vielä ihan hirveästi ole tullut ruumiita, mulla on vielä 10 tyyppiä pystyssä. Ja joo. Nyt Risto yrittää reanimoida. Jälleen kerran. Mulla on ekkana vaikka tämä, joka kuoli ekkana. Se nousi ylös. Se oli passet. No heitä vaan seuraavalle. Deathmarkki ei nouse. Ja 3. Ei. No niin, eli 1 tuli takaisin. Ja se tuli tähän. Joo. Suora tyyppi. No, tosi kiva paikka. No niin. Sitten sä heität 2 noppaiselle haavoja. Eli 5 haavaa. Ja eikö sä vielä se yhden plussan? Häh? Eikö sä vielä se yhden Ei, kun sä et tehnyt viime kierroksella sitä. Sun täytyy muistaa. Sä et hiilannut tai tehnyt sitä No, ihan sama silloin puolet elämästä. Sitten oliko sulla oli muita haavoittuneita, eli tälle tuli 2 haavaa takaisin tälle sun päällikölle. Mitä sillä oli? 4, eli sillä on nyt sitten niinku 6. Ja sitten tolle tulee 2 haavaa. Eikö sillä oli 5? No sit sillä on 7. Joo. Joo, sitten tämä... Montako elämää tuli? 10. Elikkä silloin on 9 elämää. Joo. Ja samoin tämän skarabi täältä, vie, nousee täysin elämiin. Sille tuli vain 1 haava takas. No sit se on 4. Joo. No niin. Sitten me heitetään vielä noppaa siitä, kuka aloittaa. 4. 1. Nyt. Mulla kävi hyvät. Eli tästä lähdetään liikkeelle. Kersantti antaa käskyn take aim, kuten yleensä. Eli toisin sanottuna heitän uudelleen 1, jos niitä tulee ampuessa. Tilanne tiivistyy. Nyt alkaa seuraavaksi siis viimeinen vuoro. Tällä hetkellä tilanne on se, että kaartilaisia on kaatunut 4 kappaletta ja nekronista 1 on jopa kuollut nyt oikeasti, eikä se voi enää palautua henkiin. Noin 3 mukaan lukien päällikkö on nyt sitten reanimoitumassa. Että toi nekronien päällikkö sai plasma-aseesta takapuolellensa ja kärähti hajalle. Nyt se kokoaa itsensä tuolla sillan päällä. Mutta toi Technomancer
onnistui nuijimaan vangiksi yhden meidän tyypeistä, eli siitä saa voittopisteitä lisää. Ja samaten täällä on sama tilanne, mutta mä en ole saanut vielä kantoon yhtä tyyppiä. Mun toi Hardened Veteran tuli ja sen bionisella kädellä murjoton yhden Necronin hajalle. Nyt siellä parhaillaan on kaartilaiset kääristää Jesari, että sen saa vietyä kotiin. Ja tästä lähtee sitten seuraava kierros. Mä luulen, että aluksi katsoa, että saako Risto palautettua tyyppejään. Eli kenelle ensin kellot soivat. Ensin Deathmarkki tulee takaisin. Sitten Immortal tulee takaisin. Ja mä sanoin, että sulla tulee ne kaikki tähän viimeiselle kierrokselle. Sitten Technomancer vielä. Oi, tärkein jäi. No, onneksi toi Apprentec voi tehdä aika pitkälti samoja asioita. Eli 2 tyyppiä takas. Haluatko asetella tuonne kartalle? Immortal tuli tohon. Noin, nyt mulla on taas lisää päänsärkyä. Ja nyt lähtee sitten viimeinen kierros käyntiin. Eli Eläät täytyisi vielä heittää. Niin joo, heitäpä haavat. Eli 2 noppaa per naama. Sille tuli 5 haavaa takas. 6. Ei 5. Ja kun siellä on se plussi. Niin, sä teit sen Scarab Swarm, kyllä. No niin, eli silloin 6. Noin. Ja sitten toiselle tyypille. Heitä toinen noppa. 2 elämää takaisin, eli 3. Sillä ei tullut ihan yhtä riuskapaluu tuolla sniperilla. Tai Deathmarkilla siis. Ja sitten... No, tää on tässä. Sitten elävä metalli vielä paikkaa tyyppien haavoja. Sitten alatkaa viimeinen kierros, jossa katsotaan, että miten tässä käy. Niin, viimeinen kierros oli aikamoista rymistelyä, jonka lopputuloksena kävi niin, että kumpikin sai oikeastaan saman verran pisteitä sekä taktisista objektiiveista että niin kuin tästä pääpisteistä. Eli molemmat sai yhteensä 11 pistettä. Kumpikin sai vangin, jonka sai vietyä pois. Ja molemmat sai sen verran taktisia objektiiveja tehtyä. Kaarti sai suhteessa isommat tappiot tuolle Necronien ryhmälle, mutta ei kyllä paljon. Eli Necroneista kuoli puolet ja kaartista 40%. Ja tämän jälkeen olisi nyt sitten se, että me lasketaan pisteet, tai siis lasketaan kokemuspisteet näille äidille ja seuraavan kerran kun kuvataan videoa, niin käydään läpi se, mitä itse kukainenkin on oppinut tästä pelistä. No niin, kissa osallistuu.